paljon, että se ei, nyt se on vähän. Ja muista pehmeä käsi. Ja tuu vaihto! Hienosti menee. Okei, vaiha nyt seuraavasta. Nyt nopea vaihto, et voi. Ja tuu vielä kerran uudestaan. Tuu vielä tuu nosta hei tuolle, tuu tohon suuntaan vielä. Skuuterihevonen. Noniin. Tää siihen laukkaan vaihda kerran. Laukkaa tossa noin vaihda kerran, et kerran kun tulee hyvä, niin sitten. No jos ota jalostyöt, niin se ei näytä ihan hirveältä. Ei se näytä hirveältä. Tuu, nyt tässä on video koko ajan käynnissä. Tuu vaan. Noniin. Kohta mä lennän. Tää on kauan. Noniin. Joo. Vaiha siellä. Vaihtakseen. Okei. Käynti. Se oli nopea. Ota käyntiin.